Joo, tää on toimitettu asiakkaalle Tee Maijala Oy:lle tässä viime keväänä ja nyt on ollut muutaman kuukauden täällä moottoritien työmaalla ja laite on tämmönen poikkea aiemmin markkinoilla olleista teräalustasta jälkimurskaimista, eli se on dieselsähköinen, eli kaikki pääkomponentit pyörii sähköllä, millä varmistetaan hyvä polttoainetalous. Ja erityisesti laitetta suunnittelijassa on otettu huomioon kuljetettavuus, eli laitteen fyysiset mitat on hyvin kompakti, eli voidaan siirtää ahtaisiin paikkoihin. Ja kolmas iso asia on tietenkin, että tämä prosessikaavio on erilainen mitä ennen. Siinä on kaksi seulaa. Ensimmäinen on esiseula, millä isommat kivet ajetaan suoraan purskaimeen. Ja hienompi alite ajetaan vasta pääseulalle, millä saadaan lisää kapasettia seulaan ja sitten myös vähemmän kulumista. Ja tämä syöttäminen seulalle tapahtuu seulan suuntaisesti, millä saadaan kanssa parannettua sitä seulaa. Ja tässä konstruktiossa seula on sijoitettu ylemmäksi mitä aiemmin. Saadaan sitten, jos murskaa syöttö kunnolla ja lajittomaton syöttö. Tämä kuljetin konstruktiohan on vanha, on käytetty aiemmin laivan lastaimissa. Eli se koostuu kahdesta hihnasta. Toisessa on moottorikäyttö ja toisessa on sitten toinen kuljetin pyöri kitkalla. Eli materiaali menee niin kuin kahden hihnan välissä ylös ja tällä saavutetaan sitten laitteelle paljon pienemmät kuljetusmitat ja myös paikallisessa murskatassa laite on kompaktimpi.